Forssan kirjastossa pystyy lainaamaan vaikka mitä ja täällä on kaikennäköistä toimintaa, mutta mitä kaikkea täältä pystyy esimerkiksi lainaamaan? Lainaamaan pystyy ihan meidän perusaineistokokoelman, eli kirjojen lisäksi, niin lehtiä niin lukemaan kuin lainaamaan. Sitten on esimerkiksi ihan vielä perinteisiä paperisia karttojakin, joitain työpiirustuksia voi vielä löytyä. Sitten löytyy AV-aineistoa, on elokuvia, musiikkia, äänikirjoja aikuisille ja lapsille. Sitten on videopelejä. Joo, mutta itseni yllätti just tämä, että löytyy pleikkari- ja PC-pelejä esimerkiksi sieltä, niin toihan on tosi kiva juttu, että on myös tuon tyyppistä. Mutta sitten jos haluaa ihan tavallisia lautapelejä pelata, niin myös niitä löytyy. Ja niin, että niitä pystyy lainaamaankin nykyään? Kyllä. Mahtavaa. Kyllä. Mitäs vielä? Sitten on luettavissa kotiseutukokoelman aineistoa. Kirjasto sitä ei lainata kotiin, kun se on vähän arkistokokoelma. Eli forssalaisten kirjailijoiden teoksia ja sitten teoksia, jotka käsittelee Forssaa. Ja itse asiassa sitä aineistoa löytyy meillä ihan verkostakin. Et siitä aineistosta, siltä osin kun on saatu tekijöiltä lupa, niin löytyy Lounakirjailijat-niminen tietokanta. Mahtavaa. Joka on aikaa sitten jo tehty lähinnä sen takia, että kouluissa paljon paikallista kirjallisuutta opiskellaan, mutta se on kaikkien vapaasti käytössä. Ja samoin kaikki meidän kokoelmista löytyy tiedot louna.finna.fi asiakaskäyttöliittymästä ja siellä kerrotaan lisää sitten eri aineistolajeista, niiden käyttöoikeuksista ja laina-ajoista ja niin edelleen. Ja verkkoaineistoja meillä on muutakin. Eli on käytettävissä e-press-lehtiä, eli siis kotimaisia sanomalehtiä ja jonkun verran aikakauslehtiä e-aineistona. Ja sitten äänikirjoja ja kirjoja, musiikkiaineistoa Naxos-musiikkipalvelun kautta ja sitten myös tämmöisiä soitin tai soiton oppaita. Ne on kaikki verkkoaineistoja. Yes. Ja sitten täällä on myöskin livenä satutunteja lauantaisin. Kyllä. Eli Alakerras satuhuoneessa nyt taas koronan jäljiltä on aloitettu live-satutunnit. Ja sen lisäksi tietysti sitten on myös verkossa Lorulotan satutuokioita. Satuhuoneessa meillä on myös muulloin käytettävissä, niin siellä on yksi PS4-pelikonsoli, eli siellä voi käydä kirjastosta löytyviä pelejä pelaamassa. Sitä huonetilaa voi varata tuosta asiakaspalvelusta. Oo, kuulostaa kivalta. No sitten, jos mennään koko kirjastotaloon, niin täältä yläkerrasta löytyy kaupungin näyttelytila Vinkkeli, jossa parhaillaankin on valokuvia esillä. Sitten luontomuseon tilat on tuossa seinän takana. Täällä yläkerrassa museolla on ihan omat aukioloajat ja käynti on tuolta A-portaan kautta, kun kirjaston pääovi on B. Sitten sieltä löytyy meidän muitakin vuokrattavia tiloja. On Brander-sali, joka on luentosalityylinen. Sitten tässä yläkerrassa Vinkkelin vieressä on meidän lukusali Puustinen, jossa voi käydä hiljaisessa tilassa lukemassa. Ja sitten muita oheistiloja on muun muassa entinen kuunteluhuone, jossa sit, joka on tämmöinen äänieristetty tila, siellä voi pienimuotoisia kokouksia pitää tai käydä vaikka tekemässä vähän etätöitä. Sitten sieltä löytyy meidän piano, eli kirjastolla on aina ollut piano ja siellä voi käydä soittamassa esimerkiksi ennen kuin menee, jos on hyppytunti, niin ennen kuin menee musaopistolle oppitunnin, eli voi käydä harjoittelemassa tai sitten noi HAMKin ulkomaiset opiskelijat käyttävät sitä tilaa ja se on maksutta käytettävissä. Ja ilmeisesti siinä, myös kitara on siellä vai? Siellä on kitara. Joo. Myös. Tai sen saa pyytämällä, se ei ole siinä tilassa. Joo. Aina. Mutta meillä on myös kitara, että sitäkin voi käydä harjoittelemassa sit soittoa, jos haluaa. Mitäs vielä? No sitten meillä on tietysti muitakin oheistiloja liittyen digitointiin tai sukututkimukseen. Että meillä on Forssanlehden vanhoja vuosikertoja ja sitten seutukunnan kirkon kirjojen mikrofilmejä. Ja niitä voi
voi niin kuin myös sitten täällä kirjastossa olevilla laitteilla tutkia. Hienoa. Eli pääsee historian havinaan näppärästi. No kyllä, kyllä. Ja haluamassaan aikataulussa, että nämä erikoistilat on käytettävissä vain silloin, kun kirjaston asiakaspalveluaika on. Ja kaikkia tiloja voi kysyä ja varata tuosta alakerran asiakaspalvelusta. Et ainoastaan vinkkeli, eli tämä näyttelytila on sellainen, jota suosittelen niin kuin johtajan kautta varaamaan, koska mulla on ainoastaan sitten tiedossa, että kuka on ensi vuoden siinä ja siinä kuukaudessa varannut ja milloin on vapaata. Kyllä. Ja lisäksähän täältä myöskin esimerkiksi noita kaupungin liikuntavälineitä ja muita pystyy myös lainaamaan, eikö totta? No niitä on ollut semmoinen pieni valikoima nyt vajaan vuoden verran. Joo. Ja ne on sitten sellaisia, joita pystyy lainaamaan ainoastaan silloin, kun kirjasto on auki. Joo. Koska silloin, kun meillä on oma toimija-aika, että lainaus tapahtuu automaateilla, niin sitä kautta ei oikein esimerkiksi suppilauta, pakettia tai muuta, niin niitä ei pysty niin kuin automaatit lainaamaan. Ja se, että niitä ei oikein voi sitten jättää ajelehtimaan tänne kirjastotilaan. Että ne niin kuin lainaus tapahtuu ainoastaan silloin, kun kirjaston palveluaika on. Ihan ymmärrettävää kyllä. Mutta sitten järkätään esimerkiksi lautapeli-iltaa ja tämän tyyppistä kyllä, myöskin. Kyllä, lautapeli-illat pyörii torstaisin, joka toinen torstai talvisaikaan. Ja sitten meillä on tietysti kaikkia muitakin tapahtumia, kirjallisuusiltoja, jotka aika usein on tässä vinkkelin tilassa, kun täällä on väljempää. Sitten musiikkia, pienimuotoisia konsertteja, ne on useimmiten tuossa alhaalla perjantaisin. Ja kaikkiin kirjaston tilaisuuksiin on aina vapaa pääsy, eli maksua ei peritä. Kyllä. Et jotkut tilat on maksullisia, mutta tapahtumat on aina ilmaisia. Ja nyt esimerkiksi oli peli lauantai, viime lauantai, kun oli peliviikko. Ja Kerhämön perhelauantaita järjestetään talvisaikaan noin kerran kuukaudessa, jolloin meillä on aina jotain vähän livemusaa tai lasten leikkejä tai jotain. Ja saattaa olla askartelua, riippuu mihin aikaan vuodesta on. Ja yleensä Kerhämön muutkin toimijat sit osallistuu tavalla tai toisella. Kyllä. Ja sitten aina keskiviikkoisin teillä on 11 yhteen se digihelppi. Kyllä. Myös silloin, kun on Vahreen opiston lukukausi, niin sieltä aina sitten ilmoitetaan, että nyt on ollut hyvä, kun sitä kautta on tullut digihelpit ja sitten myös niitä senioreiden tietotekniikka-opastuksia, jotka sitten taas on niin kuin kurssimuotoisia, mutta tämä digihelppi on ihan vapaasti aina. Voi kävellä tänne yläkertaan lukusalipuustiseen ja siellä on sitten Jarkko jeesaamassa. Kyllä. Iso kiitos tästä. Täältä löytyy vaikka mitään. Ei muuta kuin oikein hyvää jouluodotusta. Kiitos sitä samaa. Kiitos. Ja kaikille asiakkaillekin.